things you do. And now clasping your hands behind your back, go ahead and take the hands forward and allow them to fall towards upward facing dog. Exhale, downward heart. Bowing down to your head and thanking yourself for this time. That's why me sharing this video doesn't automatically make it translate into your life, which you should choose. I'm just explaining to you guys because I know how curious you are. Mennään katsoa, mitä Väinö tekee. 39, yllätys, yllätys. Väinö pelaa Fortnitea. Niin, menkää seuraa mun... Sit mua vaan... Väinö, näytäpä sun paita, minkä mä oon ostanut sulle. Hädö ei soimaa. Laita hädö ei soimaa. Hitto. Nätti kissapaita. Kuvattaa, kato. Ai Väinö, oot ku striimit. Pelaa peliä IRL. Käykää Twitchis VapetsFN. Joo, kannattaa katsoa, kun mä teen IRL striimeis. Me menen syömään. Joo, vaikka... Ja me mennään tuketourniin. Joo, ketä siellä on kaikki? Siellä on mansikkaa. Ja valkoapilan kukkaa. Joo, jotain YouTube-tyyppejä. Karate kala. Katsotaan sitten. Poistuin peliin ja mansikka ainakin. Sen mäkin tiiä jopa. Muista en ole hirveästi tietoinen. Niin pois. Älä siit mee! Väinö! Oho, mitä mä tein? Ai mitä? No miks tää sulla on? Tää sopii sulle vissiin. Mitä? Tää vissiin sopii sulle. Se paita? Niin. Taitaa sopii. Mut se on sulle parempi. Mä täällä paikalla. Älä mene nyt sinne pakoon, tuu tänne lähemmäksi toki. Ei ihan noin lähemmäksi. Televisiossa pyöri, siellä on sellainen mansikka, kuulemma ensimmäisenä tubettajana Linnanjuhlissa. Annetaan Raiko Tapruit siihen. Pyritään niittää Nomron patukoilla. Kori! Ja katsotaan, kuka pystyy tässä haasteessa pääsemään kuninkaaksi tai kuningattareksi. Ja mä tulen ensiksi näyttämään esimerkki. Voisi veikata, että sinne ei ainakaan mene voittaa. Annetaan Raiko Tapruit tämän päivän joukkueen. Arvaatteko jo mitä on luvassa? Ei mitään jo. Yksi vastaan yksi haaste on räppihaaste! Tubettajat tulevat pian freestyle räppäämään yhdestä, kahdesta tai kolmesta aiheesta, mitkä kokevat itselleen hyväksi. Me laitetaan musiikki päälle ja sen jälkeen katsotaan, kuinka hyvin lähtee freestyle räppi. Teillä on seuraavaksi 20 sekuntia aikaa ottaa yleisistä aiheita, voittaa joko yhden tai maksimissaan kolme, jos tuntuu, että enemmän saatte paremman räpin aikaan. Kyllä. Ootko valmiina? En. Saadaanko biitti päälle? Ei! Joo, Marju, mikäli oot valmiina, aloita heti, kun tuntuu hyvältä. Kaikki mukaan! Kovaa Antanne astu tulee hiki pisaroita, pidätykään tästä, kun me ollaan täällä. Kaikki yhdessä, keks lipsakin on täällä. Me ollaan loistava meininki täällä. Kaikki tapput aina mulla on tärkä päällä. Minä en tiedä mitä viinut kyläisissä on, mutta tästä on kiva bro. Enkä ikäänä tähän kappu. Saat seuraava siinä vähän raata ja meininkiä. Mikä sun aihe? Mun aiheet oli Fortnite, eli tää pelkästä aiheesta ja Kouvola parhaa. No, no niin, pistetään musiikkia isommalle. Okei. Ja käsi. Ja.
No niin Väinö, mikä sun fiilikset? Ihan hyvät. Oliks hyvä show? Joo. Ihan super nice.